ottamisessa. Kiitos, arvoisa puhemies. Kiitoksia. Edustaja Reijonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies. Kiitos esittelijöille Sitran asioihin liittyen. Itse olen myös tuolla talousvaliokunnassa mukana ja tosiaan tätä asiaa olemme tarkistelleet. Ja totta kai Sitrassakin aika liikkuu aika isoja rahoja ja se vaikuttavuus, se on hirveän tärkeää huomioida se vaikuttavuus, että mitenkä rahalla saadaan vaikuttavuutta aikaiseksi. Ja tämmöisenä aikana, kun tätä tulevaisuutta Sitrakin pohtii, niin kuitenkin vähän toivoisin, että ehkä jatkossa voisi eduskunta miettiä sitä, että olisiko siinä jotakin säästönpaikkoja Sitrassakin, että ei välttämättä ihan niin paljon laiteta siihen rahaa. Ja toivon, että tähän asiaan palattaisiin ja vaikka tästä haettaisiin jonkunlaisia säästöjä kuitenkin, koska rahat on nyt tiukassa tämmöisenä aikana. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Kinnunen Mikko, olkaa hyvä.